Noin. Korkea aika ottaa vähän videotallennetta siitä, mikä tästä Kachivosta oikein tuli. Vähän voisi vilkaista sitä, mitä konepelialta löytyy. Mutta ekana voisi katsoa vähän mittarista. Tällä hetkellä tuosta pannaan erillistä katkaisijasta 12 voltin järjestelmä päälle. Ja tässä on sitten tavallinen virtalukko, tappokatkaisija ja sitten suunnanvaihtokatkaisija, eli vipu eteenpäin, niin kulkee eteenpäin, vipu taaksepäin, niin kulkee taaksepäin. Tuolla on lämpömittari, josta näkyy moottorin kyljen lämpötila. Ja tuossa on yleismittari, joka kertoo tällä hetkellä muun muassa akusta jännitteen. 53,6 volttia. Sitten pyörässä on akkuja vähän joka puolella. Alhaalla on poikittain pari riviä. Kylissä on moottori edessä, tai no moottori ja moottori, mutta edessä on kuitenkin akkuja. Ei näy kovin hyvin. Ja sitten tuolla siellä paikassa, missä moottori alun perin oli, niin sielläkin on sitten pari kerrosta itse asiassa akkuja. Akut on 12 volttia, 20 ampere-tuntia AGM-tekniikkaa. Moottori on tällä kertaa pantu kiinni takaharkkaan. Se on niin lähellä akselia, ettei siitä tule paljon momenttiongelmia. Ja yksinkertaisuuden vuoksi on jätetty kytkimet ja vaihteistot ja semmoset hörhöttimet kokonaan pois. Kytkin ei ole ihan välttämätön, mutta kyllä sille oma käyttönsä on. Jos ajatellaan sitä, että normaalisti moottoripyörät sun muut lähtee kytkimen kitkalla ja nyt tää repponen joutuu lähteä ihan puhtaasti moottorin väännölle. Ja kun sitä ei ole kauhean paljon, niin lähtemiset on aika rauhallisia. Vaihdepolin puuttuu yllättäen. Ja niin puuttuu muuten kytkin kahvakin. Alkuun tällä liikkuessa oli vähän ongelma se, että koko ajan tapaili semmosia kontrolleita, mitä ei ole enää olemassa. Noin. Tankin kuoren alta löytyy laturi. Ostettu trukkitarvikkeita myyvästä liikkeestä ja malli näyttäisi olevan, oli nyt mikä hyvänsä. 48 volttia, 13 amperia on kuitenkin se, mitä tää antaa ulos. Jos katsellaan vähän lähempää, niin ton jännite tai ton yleismittarin mittaustulokset perustuu shunttivastukseen, joka sijaitsee tossa. Eli vastuksen yli kun menee sähköön, niin se generoi jännitteen, jota tuo älykäs mittari sitten seuraa ja päättelee sitten vaikka mitä. Ja kun tarkkaan katsotaan, niin tästä lähtee 4 kappaletta paksuja piuhoja tästä navasta ja ne menee akustoon. Akkuja on siis yhteensä 16 kappaletta, 4 rivissä, 4 sarjassa. Eli 4 rivissä tekee 4 sarjassa tekee käyttöjännitteen noin 48 volttia ja mitä enemmän nyt pannaan sitten riviin tai rinnakkain niitä sarjoja, niin sitä enemmän on kapasiteetti. Jännittähän se ei tietenkään vaikuta. Jes. Shuntin toiselta puolelta taas on sitten suhteellisen paksu piuha laturiin, eli tästä kautta tulee latausvirta. Sitten shuntin toista navasta menee sitten kontrollerille. Ja kuten kuvasta näkyy, niin siinä on pari kappaletta paksuhkoja johtoja. Ohkaisemat hukkaa sähköä ja lämpiä. Kuten huomataan, niin tässä on 10 millistä ja nämä on sitten 16 millistä. Tässä on semmoinen hauska seikka, että tässä välissä niin jännite on 48 volttia. Kontrollista eteenpäin se taas on vähemmän. Ja mitä vähän pienempi on jännite, niin sitä paksummat piuhat tarvitaan. Ja tässä on hirveä nippu kaikkea johtoa. Siinä on heikko virta, sitten monennäköistä katkaisijaa ja erityisesti toi kaasukahvan virkaa toimittava juttu oli aika jännittävä kytke. Mut joo, kontrolleri. Se on Sevcon Millipack. Varmaan yksi yleisempiä, mitä käytetään. Siinä on valmis tökkeli, mihin pannaan heikot johot kiinni. Tuolta alhaalta näkyy sitten
ohjelmointilaitteelle liitin. Ohjelmointilaite pitää myydä erikseen, tai siis ostaa erikseen. Sitten siinä näkyy, että siinä on olen pannut vähän teippiä tuohon päälle, että ei satu vahinkoja. Eli tästä tämä napa on kytketty tuonne shunttiin, mistä tulee tuo käyttösähkö. Ja toinen napa taas on kytketty sitten akuston toiseen päähän, eli voisi sanoa niin, että tässä olisi miinus ja tässä olisi plussa. Tuolla etupäässä on sitten releitä ja sulaketta, jotka vähän suojaa tätä kokonaisuutta sitten katastrofeilta. Eli nämä kaksi napaa, näistä sähkö tulee sisälle kontrollerille ja nämä kaksi nappaa, niin näistä sähkö lähtee ulos kontrollerilta. Ja tästä näkyy aika hyvin, että tuossa on akun siis moottorin yksi napa. Tämä on 48 voltin tasajännitemoottori, eli toiseen napaan annetaan plussaa ja toiseen miinusta 0-48 voltin välillä. Muitakin asioita sillä toki tapahtuu, mutta joskus moottori antaa sähköä toiseen suuntaan ja sille. Mutta tässä on 3 kappaletta 16 millin piuhoja rinnakkain, eli 48 milliä on niin kuin piuhoilla kapasiteetti. Ekana oli vähemmän, mutta niitä sitten vähän kerrassaan pantiin lisää. Ja täältä näkyy sitten toinen napa, mikä moottorista ajaa kuinka lakkaa, niin siinäkin on 3 kertaa 16 milliä, siis 4 milliä. Ja tässä vaiheessa on hyvä mainita, että pyörän runkoa ei käytetty sähkön johtamiseen, eli niin kuin autossa ja normaalisti prätkissä, tai ainakin autossa käytetään usein. Ja se oli oikeastaan ihan tarkoituksellinen ajatus, koska on epätodennäköisempää, että 2 piuhaa osuu toisiinsa, kun että piuha osuu maahan. Ja siitä saattaa tapahtua ikäviä asioita, jos piuha osuu maihin ja siitä menee 1 000 000 amperia ja 100 000 volttia läpi. Poistetaan maata kiertävälle radalle vähintäänkin. No joo. Tässä nimenomaisessa vehkeessä on pantu LED-vilkut eteen ja taakse. Kaikennäköistä pientä tässä on vielä työn alla, niin kuin tuo takavalo. Ja erityisen ylpeä voi olla alkuperäisistä ajovaloista, jotka ovat hehkulamppuja A35 wattia, eli liikenneturvallisuuden kannalta täyttävät täydellisesti kaikki määräykset. Jarrulevyjä on 1, mikä kyllä riittää ihan kivasti. Ja etuloukasoijaa näin Suomessa ole mitenkään välttämätön, ainakaan lain puolesta. Mutta se nyt on jäänyt laittamatta. Semmosia.